Keskinen, meribiologi, Metsähallituksen luontopalveluissa töissä, vesiluontotiimissä. Mä istun Oulussa ja tämä mun varsinainen osaamisalue on täällä Perämeri, mutta valtakunnallisesti mä työskentelen ja kesäisin maastotöissä Velmu-hankkeessa, valtakunnallisessa vedenalaisen meriluonnon monimuotoisuuden inventointiohjelmassa, jossa kartoitetaan lajeja ja luontotyyppejä. Me ollaan täällä Perämerellä nyt Iin edustalla. Iijokisuisto aukeaa ihan tuosta ja me ollaan tässä Matalikolla. Ja me ollaan tänään tehty 2 sukellusta tähän hiekkasärkälle. Nämä on semmosia hiekkasärkkiä, mitkä Suomen ympäristökeskus on mallintanut. Ja me sitten käydään tässä Velmu-ohjelman puitteissa näitä sukeltamassa. Ankkuroitiin tähän, laitettiin 100 metrin tutkimuslinja tonne pohjaan. Mä kävin sen sukeltamassa. Otin sieltä näytteitä kaikista niistä sammalista ja noista levistä, mitä en tunnistanut siellä veden alla. Ainakin 4 vesisammalta siellä oli. Ja aika pimeetä oli vesi, ettei siellä ollut vajaa 3 metrin syvystä, mutta silti piti käyttää lamppua, koska me ollaan niin lähellä Iijokisuistoa, että jokivesi on humuspitoista ja ruskeata. Se kesti noin tunnin se sukellus ja nyt sit illalla kun mennään takaisin kämpille, niin pitäisi vielä mikroskopoida niitä näytteitä ja katsella, että onko lehden kärjessä hampaistusta vai eikö ole. Ja tässä on aina 3 henkeä tässä sukellustiimissä, että avustajat avustaa mut veteen ja ne avustaa mut sieltä pois. Ja yhdessä tässä 3 hengen tiimillä sitten tehdään päivittäin töitä.